Joo, sehän on huomenta. Ja siinäpä on taas laatalastia. Vielä mahtuu. Mahtuuhan tänne. Vaikka kuinka paljon. Mä kun lyypän täätteen sitten pikkuhiljoni puuta varta, niin kylläpä kuule riittää. Nuo surrat otettais ne sisään tuossa jo. Siitäpä se lähti. Homma liikenteessä. Sieltä ottaa kalavekket. Eilen oli siellä uudessa paikassa käymässä kalassa ja sehän on tosiaan, kun jotkut kysyivät, että onko se eri vene, niin siellähän on eri vene, kun se on eri paikka. Ihan eri mesto. Mutta siinä on nimittäin ne kuhho on. Siellä pitää käydä. Nyt on pariikki kotirannasta suopi ja sieltä suopi. Nyt on kuhaamestia, mutta siinä on kyllä erittäin hyvin. Siinä on enemmän kuhho kuin tässä. Minun koti, että siellä minä aion nyt käydä. Ja eiköhän tuosta haakkekin sua, kun vähän vaikutti semmoista paikalta, että saattaa olla ihan hyvin juttuja siinä. Ja testailemaan sinne ja no perkele, kun nämä nyt on solomussa tuhas. Mitenkä päin nämä nyt on? No nyt. Ikisetti siihen ja siinä on haaki. No tämä ei ole kaavua ennen haaki. Kyllähän tämä muuta minulle tämä vetovapaa on vaan. Se on vähän liian jämäkkä. Mulle liian tuohon heittelyhomma, mutta nythän mulle tullut losetti, mutta siihen tullut semmonen pikku muutos, että tiellä on tämä hyrräpapa. Minähän koin sitä helvetin kaverilla on hyrräkelo, niin testailin tuossa sitten hyrräkelo, niin tulin siihen lopputulokseen, että kyllä minä avokelasakulle pysyy ihmiset. Ei ole minun juttu se hyrräkelä, ei sitten yhtä. On se niin outo kapistus kyllä heitä. No se on, kun on tottunut. Aina minä olen heitellyt avokelä, onhan se paljon semmonen niinku huoletompi kapistus, että se hyrrän kanssa kun joutuu sitä ja tätä sietämään ja sitä ja tätä ja vienä sitä nappia ja vienä tätä nappia ja vähän viehen vähän vittu vienä tätä ruuvia. Niin nyt mulle tullut, minä tilasin nyt sitten avokelaan ja haakipavaan ja näin ja sillä minä sitten jatkan. Ja eihän mulla sitten nyt periaatteessa aku. Jikisetti on sitten tullut se yksi haakisetti ja sitten on tämä vetosetti. Vetohommohan nyt tullut vähemmän harrastu, mutta tätä minä käytän sitten nimenomaan tätä, niin heittelen sitä diipperiä, kaikuani. Niin tää pallo, jos ennen kuin vennessä on, niin sitä minä pystyn tuolla heittelemään sitä, no voipa sitä vennestäkin heitellä. Mutta kun tuohon tullut sitten niin semmonen, tuohon vappaan tullut semmonen niin telinekin kännykälle, niin se on kätevä, kun kahtelin noita vitun kaikuhommia, niin tähän tullut se kännykälle se teline, niin tuosta näkyy niin kamerasta suoraan, pystyy kuvaamaan sitä. Semmonen. Mutta siinä tullut sitten kyllä venneessäkin teline.
niinku että pystyy tuota laitettaa semmonen vipu, laitettaa vennistä vettä, niin tuota siinä pystyy sitten samalla. Ja näitähän mulla tullut sitten testiin tosiaan, tuossa näkyy pari spin tupoja. Nämä on niitä haakiperhoja. Muita laitettaja. Tuossa kahtelin just tuosta esitettä noista. Niitä on vaikka minkälaisia. Olen minä ostanut, nyt on ostanut muutaman noita. Noita tullut sitten testi, kunhan lähtee taas haakkeen tuossa kahtelemaan ja näin nikkästi. Ja minä ajattelin tuossa, minä saatan tämän hyrrä, kun mullahan on nyt hyrrä vapaa. Jos minä hyrrä, kellä on homma, niin vittu, en minä vappakka tarvitse. Niin minä saatan tämän katsojien kesken, niin arpo tämä hyrrä vapaan. Minä sitten näytän, mikä se on. Mutta tuota, se nyt ei missään nimessä, minä en semmoisella tule nakkelemaan, saatana. Nämä on tosiaan niin tehokkaita, eli nämä Mikado-jikit. Tosi tehokkaita. Tuossa yhden, tuosta purivat pyrstönni poikki. Nuo värit. Tuo tuommoinen vihreä. Mikä väri tuo nyt on? Tuo on, nuo on tehokkaita. Sitten tämä kelta-oranssi. Sitten nämä kanssa, nämä vihreät. Nuihin on niin sanotusti niinku kuhaa niinku ihan hullu. Ja muut tikkalat, sääni ja mitä minä luulin lahnosia. Se on kansani otilla. Ja tuota. Sitten on tuommoisia kulta tuommoinen, mikähän väri se tuokki. Tässä on vaikka minkälaista näitä. Mikado. Tuolla on näköjään frokiikki. Pistetään froki tuonne. Pitää joskus käydä tarkemmin nuo kaikki. Tämähän on toivottu sitä viehen esittelyä, niin läpi nuo kaikki. Kyllä sinä nyt ruppee viehen arsenaalia kuule löytymään. Siinä on kolme tuommoista pakkia ja siinä on vielä tuommoinen pakki. Tuolla nyt on periaatteessa noita vaappuja ja semmosia enemmän. Mutta tämmösiä pikkupäivityksiä tosiaan tuo pavaa minä osata arppa. No vittu, pitäisikö se laittaa arvonta? Pitäisikö se arvonta laittaa käänti? Pitäisikö minun laittaa se käänti nyt heti? No eihän siinä kaavan nokka tuhisi. Tämmönen hyrrä vapa laitettaa sitten arvontaan. Laitettaa, no vittu, laitettaa. Laitettaa arvontaan tämä. Pistetään nyt vaikka viikko. Viikko tälle arvonta-aikko. Ja se ei mitään muuta tarvitse kuin perustella vaan. Minkä takia se haluaa kukaan. Että minkä takia joku haluaa tämmösen. Vava. Elikkä se on Rufrots. Fast and Jerk. 30-85 grammaa on tässä niin. Pystyy heittelemään. 30-85. 190 senttiä pitkä. Ja jämäkkä, tämähän on niinku helvetin jämäkkä vapaa. Tämähän on vähän niinku
järkelle ja tuota kumaille, mutta kyllä tällä pystyy nyt heittämään mitä tahansa. Mutta se on jämää, hirmu jämää, eikä vapaa. Niin tuota... Tämmönen lähtö sille, joka antaa tuota parhaimmat perustelut, miksi haluaa tämän. Minä jonkun siltä sitten poimin ja tuota, sille laitetaan meneen. Kootinhan minä nettikirppiksellä koti, netti, Islamen nettikirppiksellä myyäkin tätä, mutta kyllä näitä on niin vaikea myyä. Niin vaikea myyä, että tuota, se on nyt ihan sama, arvottaako se vaan pyhittäkö sillä persettä vai mitä tällä tehdään. Mutta minähän en tällä tule heittelemään. Minulla ei ole hyrräkelää enkä tule hankkimaan. Se oli vain suunnitelma, joka muuttui radikaalisesti, kun minä käytin hyrräkelää vähän aikaa käsissä. Kyllä nimittäin avokelalla jatketaan. Ja sehän on vain katsojille hyvä homma, kun joku saa sitä vavaa, joka nyt hyrristä tykkää, niin pääsi se heittelemään sitten uudella hyrrävavaalla. Ei siinä sen kummasemmin. Laitetaan se siihen oottelemaan ja... oottelemaan tuota niin. Uutta omistajaa. Joo, ehkä tässä tämän kummasempia. Tämmöistä päivitystä ja jatketaan näillä eteenpäin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.